Mä oon Matilda Bogdanov, yleisurheilija, mun päälaji on aitajuoksu, minkä lisäksi mä hyppään välillä pituutta. Mä edustan Helsingin koulutus IFK:ta ja urheilun ohella mä ehdin myös opiskella. Mä opiskelen Helsingin yliopistossa yhteiskuntapolitiikkaa. No viime kesänä mä saavutin 2 SM-mitalia Kalevan kisoissa. Mä voitin yllättäen kultaa pituushypyssä ja olin pronssilla aitajuoksussa. Mun tärkein tavoite tällä hetkellä on ensi kesän EM-kisat, jotka kisataan Zürichissä. No mun päivät ei ole kauhean säännöllisiä. Et luentoja yliopistolla on aika eri aikaan. Ja treenit yleensä sit sovitetaan niiden luentojen mukaan. Ja se oikeastaan vähän saattaakin sit vähän vaikeuttaa sitä päivärytmin löytämistä ja myös niinku nukkumista. Eli saattaa kestää aika kauan, että se uni tulee. Ja sitten se sängys tulee pyörittyä aika pitkään. Että mulla on aika vaikea löytää sellaista mukavaa ja luontevaa nukkumisasentoa. Ja se, että se unen tulo kestää, niin tietysti vie aina sitä palautumisaikaa ja nukkumisaikaa. Terve, hauska nähdä. Moi moi. Moi. Tuu vaan sisään. No niin. Sä oot niinku keksinyt kameran niinku kengille, mutta tää on vaikka... Sä oot sä mahdotettu tuohon nauhoon. Tää on vähän tämmönen... Ahaa, no tää olis makkari täällä, että katsotaanko heti, kyllä, että miltä täällä näyttää. Että ne on ihan kivan kokonen ja sä oot hommannut aika hyvät. Kyllä nää jo pimentää. Kyllä niillä aika pimeissä. Joo, joo, tää on ihan hyvä, että sä oot löytänyt tällaista ihan läpinäkymätöntä kannasta. Niin saa pidettyä niinku tän yön myöskin kesäaikana. Mm. Kuinka paljon tämmöinen sänky ja se nukkumisasento niin vaikuttaa ihan kropan toimintaan ja lihaksistoon ja just siihen palautumiseen? No kyllähän se on oleellinen vaikutus. Jos ajatellaan sunkin suosikki nukkumaan kylkeen, niin se näkyy susta heti päällä, että sä nukut paljon enemmän oikealla kyljellä kuin vasemmalla kyljellä. Kyllä. Ja sitten on vaikeuksia saada tämä niin kuin eturyhti. Tavallaan rintarangan puoli pysymään niin kuin venyneenä. Et hyvin helposti silloin, jos on kehno sänky, niin nukkuu vähän tälleen niin kuin käpertyneenä, eikä tiedä oikein, että mihin ne kädet on, ja uni on levotonta. Ja sitten jos on ihan hirmutreenejä, niin kyllä silloin pitäisi melkein päiväunen vetää väliin. Niin. No tämä itse asiassa olikin mun toinen kysymys, että tarvitaanko päiväunia? Kyllä se on, että mä luulen, että säkin heräät aikaisin treenaamaan. Että tavallaan tulee semmoinen selkeä, että palautumisjaksoja päivässä aikaa, niin kyllä se päiväuni on kyllä tosi hyvä juttu. Että se on niin kuin hirveän paljon tehokkaampaa. Joo. Ja sitten toisaalta se on myöskin palauttavampaa. Mikä on sellainen optimaalinen nukkumisaika päivällä? Se näkee oikeastaan sitten tuosta peditin mittalaitteesta, että mikä se sun kohdalla on. Se on vähän yksilöllinen, okay, ja tavallaan on siitä kiinni, kuinka raskas sulla on ollut se edeltävä aika, tai se aamupäivän ja päivän aika ennen niitä päiväunia. Onhan tämä sun sänky vähän aikaansa elänyt, että ja tämä ei ole kyllä niinku huippu-urheilija sänky. Ei todellakaan. Kyllähän tässä niinku selkeästi pystytään niinku tätä kunnon ylläpitoa parantamaan sillä, että saadaan niinku lepojaksoa niinku parannettua, sun unen syvyyttä nostettua. Mulla on myös aika paljon selkävaivoja ollut, lähinnä selän jumiutumista. Ja... Joo, missä asennossa sä nukut? Vähän vaihtelee, just sen takia, että sen asennon löytäminen on niin haastavaa, niin mä aika paljon pyörin. Ja en osaa oikein sanoa, että missä mä voisin normaalisti. Voisin niinku tälle äkkiä sanoa, että sä nukkusit niinku suurin piirtein niinku näin, puoli mahallaan, puoli kyljellä. No joo, se itse asiassa kuulostaa aika tutulta. Joo, ja tää onkin hirveän yleinen tilanne, että nukkuja joustaa eikä sänky. Mm. Että jompikumpi kyllä joustaa. Niinpä. Ja tietysti ihminen on aika sopeutuvainen ja se etsii tavallaan sitten sitä sopivaa asentoa. Ja sitten tahtoo jämähtää aika paljon. Kyllä. Se on silloin sängystä johtuvaa, se on niinku selkeästi. Liikuntahan on hirveän hyvä asia, kenenen vaan, että liikunta ei oikeasti millään korvaa, ei millään sängyllä tai millään venytyksellä, vaan kyllä me tarvitaan sitä voimaa. Eli sen lisäksi, että on vaikea saada unta, niin mä myös usein heräilen yöllä. Joo. Osittain ton kissan takia ja osittain sitten ihan muuten vaan. Yleensä se, että jos yöllä heräilee, niin silloin on pikkasen niin kuin rytmisparantamisen varaa. Tavallaan päivärytmissä, että se ei olekaan ihan vakio. Mm. Ja hyvä uni alkaa itse asiassa säännöllisestä heräämisestä ja säännöllisestä nukkumaan menemisestä. Mutta näistä tärkeimpi on ehdottomasti se heräämisaika. Et jos sä heräät joka päivä, arki tai pyhä, vapaa päivä tai treenipäivä, niin samaan aikaan, niin se on aina hyvä.
Onko sulla illalla nukahtaminen helppoa kuitenkin? No ei, se on kans yksi mun ongelmista. Mihin aikaan viimeiset treenit? No oikeastaan mä oon hallilla sinne noin 8 saattaa olla iltaisin, koska mä vedän lapsille treenejä. Ah, sehän et on senkin sen takia se oikeastaan venyy vähän se. Mutta lasten treenit ei ihan niinku kauhean fyysistä sitten. Ne ei ole hirveän fyysisiä, mutta kyllä siellä tulee aina itsekin kaikkein vähän tehtyä ja näytettyä mallia. Joo. Aika hyvä. Ihmisiä menee niinku 2-3 tuntiin tavallaan siitä, kun tavallaan semmoinen niinku vaativa osuus elämässä menee pois, niin että adrenaliinitaso menee niin paljon alaspäin, että unelle tulee, eli melatoniini niin rupeaa erittymään. Ja se vaatii kyllä sit täydellistä pimeyttä ja se, että niinku pääsee rauhoittumaan siihen omaan tilanteeseen. Vähän otat kissaa kainaloon ja paijat sitä. Se varmaan kyllä hakeekin sitä. Sekin tykkää siitä, että siinä ei ole ongelma. Mitä sä muuten nukut? Mikä sun normaali? Ehkä semmoisen 9 tuntia. 9 tuntia, no se on ihan hyvä. Mut nyt katsotaankin sitten, että kuinka paljon siitä 9 tunnista onkin sitä merkityksellistä aikaa. Kyllä. Että ei sillä ole periaatteessa merkitystä, kuinka kauan me vietetään täällä sängyssä tai kuinka paljon siinä sängyssäoloajassa on taju kankaalla, vaan siitä, että kuinka iso osa on sitä fyysistä ja psyykkistä palautumisaikaa. Niin. Ja se me nähdään kyllä tuosta mittalaitteella hyvin. Joo. Eli nämä on sellaiset luiskat, jotka laitetaan tuonne petauspatjan alle, jotka rekisteröivät sun hengitysfilmiä, sydänfilmiä. Ja sillä tavalla saadaan esimerkiksi sykevälivaihtelusta katsottua, kuinka hyvin sun palautuminen on, kuinka paljon stressitasoa sulla on. Ja sitten kun sulla laitetaan uusi sänky, niin ne siirretään siihen, niin sitten nähdään, kuinka iso ero on esimerkiksi tämän tehokkaan unen ja unien näkemisen aikana. Että niinku, onko se enää sit sama ihminen? Niinpä. Lähdetään mennä tommoseen nettiosoitteeseen, kun pedit.com/startit, menipä vaan. Noin. Sitten sun pitäisi keksiä joku oma käyttäjätunnus. Sitten katsotaan, painetaan rekisteröity. Joo. No niin, nyt on saatu peditti laitettua paikoilleen ja tästä tavataan meillä Uniclub-mittauksessa tuolla Unikulmassa ja katsotaan sitten, että mitä vartaloista siellä löydetään, että saadaan analysoitua se ensin tämä lähtötilanne ja sitten vähän myöhemmin nähdään, mihin me päästään. Näin tehdään. Hyvä juttu. No niin, kiitoksia paljon. Se on sitten moro.